Tossa on nyt mun juhannuskokko. Tuossa laitoin nyt vasta vaikka juhannuspäivä, kun me oltiin reissussa eilen. Tuolla Portaassa käytiin ihmettelemässä Martin siskoa katsomassa. Oli kova työ saada syttyä, mutta kyllä se vähän siltä näyttää, että se palaa siinä. Tuolla on vielä puita aika paljon tolleen sahaamatta. Tuolta on sisokasa jo saatu vajaa. Autot siinä on kunnossa. Käsikärryt on vettä. Ei saa muuta kuin nyt täytyy vähän pitää Jussia. Täytyy tuossa vettää pari lonkeroa, vaikka mä grillasin jo aamupäivällä. Ja oikeastaan vasta päivällä. Ja kohta mä grillaan uudestaan vaikka harapuilla, kun se sattaa lotkottaa jatkuvasti. Ihmeellistä keliä. No niin, no nyt sitä pitäisi kai vähän tuoda lisää roskia. Niin se palaa.